Terve, tältä tullut Kainuun korpielämä ja tässä on nyt kukko lammille ja kukko purroa tässä lammilta lähtöä, tämä kukko purro, niin tätä kuvaan tässä ja menen sitten tuonne lammille, että katsomaan, että miltä se nyt tänä aamuna näyttää. Aurinko paistaa mukavasti ja tuommoisia pilvihattaroita tuolla on taivaalla, että ei ole mikään hassumpoa mutta nyt on ihan pilvessä. Aika tyyni on, niin mä ajattelin, että miltä se näyttää nyt Tultiin nyt autolla, kun pääsi tuo emäntäkin tuossa mukaan sitten. Että mulla on vähän ollut tuo lonkan kanssa tappelua nyt, että ei mennä toimia. Pitää se nyt kuitenkin tämä video täältä tehdä. Tässä tullaan sairaaksi sen takia, että ei saa tehdä videoa. Mutta vaikka nyt ei nyt mikään erikoinen tästä nyt tulekaan. Katsotaan nyt, että miltä se tämä kukkolampi nyt näyttää. Että komialtahan se nyt näyttää, kun siellä aika lailla tuohon tullaan puut siihen. Joku kalakki siellä saattaa hyppelee. Joo. Mennäpä vähän tuolta katsottaan sitä, että miltä se tiellä rupeaa näyttämään. Se on nyt vettä sateellut, niin katsottapa tuostakin ihan hyvää kuvakulma tuolla. Onhan niitä joku hyttynenkin täällä olemassa. Niin tuossa on tuo minun kaunis puu. Kyllä se tämä pitää nyt ottaa tässä kuitenkin ensin. Ei ihan malttanut aurinko ottaa tähän, mutta eipä sille nyt mitään maa, kun ei oo, niin ei oo. Ei näe lakkaa. Lumppeen lehtiä on mukavasti kyllä. Ei täydellisesti. Niin näytti, että se on täydellisesti tyyntä, mutta eihän sitä. Ei se nyt ihan ollut. Joku sijaisken raukkakin on liikkeellä täällä. Ei se hassumpoa ole tämä kateella tämä kukkolammikki. Kierrettäpä vähän tuonne taivaalle ja katsottaa vähän tuota pilviä. Aika korreen näköisiä pilviä. Eikö oo? Tuonne se ruoja, tuo pilvi peitti sen aurinko. Joo. No niin, palattapa itse asiaan. Mennään tähän kukkolaan. Katsotaan tätä nyt tarkkaillaan, että miltä kulmalta se nyt näyttää. On sitä nyt vettäkin tullut välillä aina, että ihan omiksi ja vieraan tarpeeksi. Ei ollut tää ihan peilikirkasta. Näytti, kun minä kotona katsoin, että nyt on taas hyvä. Kuvas hetki, mutta ei se aina oo. Ei se oo, se on totta. Mutta eipä hassumpia on nuo pilvet. Noitahan voi ihan kahtoakin.
vielä tuonne päin tuosta, niin noin. Kierrätettäpä vähän tätä suota nyt tässä. Virkkeen näköinen suohan tämä on, että onko tässä mitään nyt erikoista. Tuossa on sanovat ennen vanhaan, teillä on paljon kiärmeitä, kyitä ollut, mutta en minä ole kyllä yhtä kyytä nähnyt täällä. Tiellä en ole nähnyt kyllä. Ne on tämmöisiä keltaisia nämä lumpekukat täällä kukkolla. Tuossa on kanssa joku tuommoinen kukka. Joo, tältä tämä nyt näyttää, tämä kukkolampi nyt. Ei tämä hassumpi tietysti ole katella nyt. Nyt, että otetaan vielä veos tuonne päin, noin tosta. Ja sitten kierrätetään varovasti tänne päin. Siihen äsken ruojakki tulloo tuohon, että onpa makuupala, että hyvältä maa. Ne sijaiset pitää puolensa. Tämä on nyt, miten mones päivähän se liennöi nyt. Keskiviikkopäivä se kyllä on. Joo. Päätänpä nyt tämä Kainuun korpielämää nyt oli täällä kukkolammilla. Tässä on vähän niin kuin sairaslomalla. Ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa. Muistaahan katsella aina videoita. Ei muuta kuin hei hei.